Joo. Ei kannata pelkkää puutarhamultaa iskeä laatikkoon. Sinne mahdollisimman paljon jotain kaikenmaailman oksistoa, tässä tapauksessa koristeomena pensaan oksistoa ja katajan oksia, mitä on menossa muuten roskiin, niin tähän sitten alun perin noin vahvilaatikot tarkoitettu moottorisahan kuljetukseen auton perässä, banaanilaatikot, mutta nyt niissä saa persilja ja tillilaatikot, että tuohon vielä lisää oksia ja sitten toi multa päälle. Voi olla, että tänä iltana on näin helvetin kuuma, niin tekee sitten huomenna aamupäivällä murskaamista tuohon lisää sitten mullat ja panee sitten ne persiljat ja muut, että hullu turhaa työtä tekee, viisas pääsee vähemmällä, että nautitaan nyt 25. päivä toukokuun linnunlaulusta ja aatoksista, että tässä on huomenna persilja ja tillipenkki napsittavaksi leivän päälle, kalakeittoa ja niin poispäin. Tässä puutarhamultaa tällä hetkellä edullisimmilla on toukokuun loppuun tuossa Nekala rautaohrassa, että 6 säkkiä kympillä. Täytyy varmaan käydä vielä ensi viikolla hakemassa sen, jos sitä on vielä. Mutta talonmiespalvelut gmail.com ollaan käytettävissä erilaisissa pihahommissa kulleropenkeistä alkaen. Viime talvi tosin tuhosi pihapuoleen kukkapenkit tässä taloyhtiössä, mutta tänne taka pihalle jostain syystä kulleroita kahta laatua on jäljellä. Mutta nautitaan alkavasta kesästä ja kuluvasta keväästä. Se on moro. Eli tiedustelut ja muut talonmiespalvelut gmail.com.